Niin, terveisiä tätä Rio de Janeirosta. On nyt joku reilu puoli tuntia sitten ainakin lähdin tuota kotoa metrolla tänne kokoontumispaikalle ja mulla on tämmöinen pieni ongelma, kun mä jään sitten kattoon noita kulkueita tämän jälkeen, niin mulla oli sellainen vaihtovaatepussi mukana. Mun piti antaa se tuolle Jukalle matkaa, mutta kun on eri sektorissa katsomassa, niin mä toivottavasti, että menen sitä vähän liian säätämiseksi sitten. Mä haluaisin mositaatsin nähdä sitten heti vaan juosta katsoa, mutta jos mun kamat on toisessa paikassa, niin se ei sitä tule yhtään mitään. Ja sitten mulla on tietysti tommoset kivat, vähän isommat kengät mukana. Mä köytettiin siis tuohon mun käsilaukkuun. Noi vaatteet, mutta en sitä mitään tullut, tuli ihan jäätävä säkki. Niin mä oon nyt sitten tosiaan puin tämän mun illan topin tähän haalarin päälle. Ja sitten tosiaan mulla on nää kivat köppöset ja sitten tää ihana tää tämmönen koko haalari. Mä nyt katon, mitä mä en ole mun farkkusortselle teet, saaks mä ne jotenkin ängettyä johonkin hihaan tai jotain. Mä oon kyllä tämmönen ihme kaapu tossa, että sinne alle saa noi käsilaukut aina. Olet jotain joutuu sitten vielä heittää mäkeen, niin mutta se oikeastaan hirveästi ylimääräistä on noin alusvaatteet. Mutta ne sitten lentää mäkeen, jos ne vaan aika tuskasta tuota, kun olisi kiva pystyä tanssiinkin, ettei nyt 10 laukkua arvoiku tuota jostain lävestä niin sanotusti. Yritettiin tuossa äsken Willin kanssa tunkea sitä laukkua tuonne sukoita tuonne selkäpuolelle, mutta sekin tuntui se sanoisi. Kuulemma näytti vaan asua. Tota mitä tästä tulee, tässä on tää mun läjä tässä maassa. Ja tulee tämmönen kiva kyttilätötterö. Ja kun siinä Saukkulien metsin kulkuessa, siinä ollaan kakkoskouluna lähdössä sitten kisaamaan. Jännät paikat. Joo, ei tässä mitään. Mä jatkan tätä ihmettelyä. Säätöhän tää nyt tietysti on, mutta eiköhän tästä jotenkin selvitä. Mullahan on näissä kengissä tosiaan tämmöset lenksut, niin mähän voin nää vaikka hirttää tähän mun käsivarteen jotenkin ja sitten peittää ne tonne hihassa. Katsotaan, mä alan askartaa nyt tätä mun asua siihen kuntoon, että mä pystyn tosiaan niin kuin noin vaatteet saamaan tänne. Kurkataan vielä vähän tätä kokoontumispaikkaa täällä mä. Toki jengiä tietysti ja tuossa on tätä vaunua vähän ja mä oon ton vaunun edessä vissiin aika lailla. Niin. Jengiä alkaa kasaantua koko enemmän. Jees, ei muuta kuin pomkahna mauja. Takko. Adjö.